Oi, oi. Jahas, jahas. Väijytys. No niin, tervetuloa uuteen ohjelmaan, jonka nimi on Hyllyyn vai Pyllyyn. No, nyt sitten sä saatat ajatella, että mitähän ihmettä tää voi taas tarkoittaa. Mitä ihmettä se on taas keksinyt? No minäpä kerron, mistä Hyllyyn vai Pyllyyn ohjelmassa on kyse. No mulla on näitä filmejähän sikana ja hyllyt on aivan täynnä. Mä ostin uusia hyllyjä viime syksyä ja nekin alkaa olemaan nyt ihan tukossa. Joten sit mä ajattelin, että monet näistä filmeistä on semmosia, mitä mä en oo ikinä kattonut. Niin, että mitä jos mä tekisin tämmösen ohjelman, mikä tavallaan pakottaisi katselemaan näitä filmejä. Ja sitten samalla tehdä tämä, pyrkiä tekemään ainakin tämmönen viihdyttävä ohjelma sen yhteydessä sitten. Että päätetään, että jääkö se hyllyyn vai lentääkö se pyllyyn sitten. Eli ensinnäkin käydään läpi vähän sen leffan levittäjää. Eli se on mun mielestä ainakin oleellista se, että, niin kun, että kuka sen on levittänyt. Tämä saattaa olla tosi triviaalia niin kun useimmille järkeville ihmisille, mutta mun mielestä se on hyvä pointti. Että jos ollaan samalta levittäjältä on paljon filmejä, niin niissä on useimmiten semmoinen yhtenäinen kyljen ulkoasu tai kannen ulkoasu, mutta tässä tapauksessa katsotaan sitä niin kun ennen kaikkea sitä kyljen ulkoasua, että kuinka se hyvin se sopii hyllyyn. Ja sitten tässä myös on oleellista se, että onko se kappale hyvässä kunnossa ja muutenkin kannet ehjänä ja tällä. Ja sitten tietysti, paitsi onko elokuva hyvä, siis miellyttääkö se meikäläistä henkilökohtaisesti, se on aika oleellista, se on aika helvetin oleellista. Niin kun, siis, että onko filmillä ylipäänsä paikkaansa elokuvahistoriassa, sillä on merkitystä. Ja myös sillä on merkitystä, että onko siinä kuuluisia näyttelijöitä, onko siellä niin kun mulle rakkaita näyttelijöitä tai ohjaajia tai mitä muuta tahansa tekijöitä. Ja että onko se esimerkiksi vaikka Tom Savinin tekemät efektit, niin näillä kaikilla on väliä. Ja sitten tietysti myös yksi tärkeä kriteeri tässä kaikessa on se, että onko tämä niin kun mun tyyppinen filmi. Siis onko mä yleensä innostunut tämmöisistä filmeistä? Esimerkiksi voi olla tosi hyvä draamafilmi, niin se voi olla tosi hyvä, mutta niin kun kuitenkin ehkä on semmoinen, että niin kun ei se ole välttämättä mun kuppi teetä. Että niin kun jaksanko mä pitää jotain hyvän draamafilmin VHS ja hyllyssä, koska mä tiedän, että mä en varmasti tuu kattelemaan, eikä se ei ole semmoinen, että tiedätkö, otetaan olutta ja sitten esitellään filmihyllyä, niin se ei ole yleensä semmoinen, mikä kavetaan sieltä esiin, että ui, katsois tätä, niin kun, tää on tää Daniel Day-Lewis tai Schindler-lista, niin ne on tässä, niin sekään ei oikein silloin. Ja sitten tietysti ehkä kaikkein tärkeimpänä on se, että mitä tämä elokuva minulle merkitsee. Onko se niin kuin, onko mulla joku nostalginen side siinä, onko se tärkeä mulle jossain muussa määrin ja tämmöisen. Se on ehkäpä se kaikkein tärkein. Mutta mikään näistä asioista ei yksinään ehkä ratkaise tätä tilannetta, vaan se on näiden kaikkien pointtien summa. Että tämmöiset on nämä säännöt tässä hyllyyn vai pyllyyn ohjelmassa, joten nyt mennään sitten katsomaan. Mutta ennen kuin mennään katsomaan, toivottavasti tilaat kanavan, jos pidät tämän tyylisestä kontentista. Ja muistat vaikka jättää kommentin sitten, kun lopetat katselun, koska nämä kommentit aina lämmittää meikäläisen sydäntä. Esimerkiksi omasta hyllystä, onko siellä pyllyyn meneviä filmejä vai onko se pelkästään hyllykamaa vai onko tämä herättää. Tai jotain muuta ajatuksia, niin semmoista arvostan aina. Ensimmäinen hyllyyn vai pyllyyn elokuva on tässä. Tämä on ollut semmoinen filmi, mikä mun on pitkään pitänyt katsoa, mutta en saanut sitä, tiedätkö, itsestäni vaan irti. Jotkut vaan on semmosia filmejä. Eli kyseessä on Väijytys, eli Wake Up and Kill. Italialainen rikoselokuva vuodelta 1966. Tän on ohjannut semmonen kaveri, mikä on mulle täysin tuntematon, kuin Carlo Lizzani, ja tässä näyttelee Robert Hoffman, Lisa Gastoni, Gian Maria Volonte, tuttu näistä Clint Eastwoodin Sergio Leone-länkkäreistä muun muassa, Claudio Camasso, Renata Nicolai ja Ottavia Fanfani. Nämä on kaikki tosi tuntemattomia ihmisiä mulle, lukunottamatta Gian Maria Volonte, koska mä oon nyt kattellut noita Clint Eastwoodin spagettivesternejä, niin se on jäänyt siitä mieleen, se osaa hyvin näytellä psykopaattia. Mutta tässä se oli lähes täysin hajuton ja mauton hahmo, se oli se poliisi, mitä se näytteli tässä. Mutta eipäs nyt mennä asioiden edelle, koska siis tämähän on siis italialainen niin sanottu krimifilmi. Tässä elokuvassa on juonit tässä, tässä on tämmönen pikkurikollinen, on tää Robert Hoffman, mikä näyttelee semmoista kuin Luciano Luttring. Mä en tiedä, onkohan tää joku oikee.
tää on vissiin joku tosielämähahmo sitten kai. Ja tää on vähän niinku tämmönen Bonnie and Clyde-tarina, koska tää Luciano sitten törmää tämmöseen yökerholaulajattareen, jota näyttelee tää Lisa Gaston, ja he sitten rakastuvat sitten tulenpalavasti, ja Lisa Gastonin esittämä hahmo Yvonne yrittää saada miehensä sitten kuitenkin kaidalle polulle, koska häntä pelottaa, että hän joutuu linnaan tai pahempaa, joutuu tapetuksi, koska Lucianolla on paitsi poliisit kintereillä, mutta myös näitä tämmöisiä rikostovereitakin sitten. Nämä on tämmöistä epämääräistä porukkaa. Ja nämä rikoset, mitä tässä esitetään, ei ole mitään kovin vakavia, ainakaan niin kuin rikosfilmin puitteissa. Nämä on tämmöisiä, että vedetään ikkunat paskaksi ja pöllitään sieltä niin kuin timantit siitä näyteikkunasta sitten. Ja on siinä yksi pankkiryöstökin ja tällä, että Luciano ajautuu koko ajan rajumpiin rikoksiin sitten, ja sitten tämä Gian Maria Volonten esittämä kyttä sitten yrittää boostata tämän Yvonnen bolseja, että, niin kuin se, että saa sen esille tämän miehensä sitten sieltä piilopaikasta. Joo, mun mielestä tämä lajityyppi on ollut tässä aika lasten kengissä vielä. Tämä selvästi niin kun, genren konventiot ei ole ehkä vielä ihan niin kun, kauheasti iskostunut vielä. Sitten väkivalta on tosi mietoa tässä, ja tässä nyt hädintuskin ei on yhtäkään verta eikä mitään hakkauksia. Tämä ei missään nimessä ei ole mikään exploitaatioelokuva. Tämä on siis rikoselokuva ja sillä hyvä. Lähdetäänpä sitten perkaamaan tätä itse julkaisua. Elikkäs tässä on väijytys, Wake Up and Kill, Unitet-filmi, jännitystä ja viihdettä parhaimmillaan. Ja sitten tässä takakannessa lukee, ja mä taas tykkään tästä, kun takakansi huudetaan, joten huudan sen teille nyt. Häikäilemätön jalokyväryöstö keskellä kirkasta päivää, ja siitä seurauksena verinen taka-ajo kenenkään hengestä piittaamatta. No okei, lähdetään siitä, että tää takakansiteksti nyt on hyvin suurpiirteinen. Tää edustaa ehkä yhtä kohtausta tässä elokuvassa. Ja siinä ei ole kyllä niinku mikään verinen takaajo. Kenenkään yli ei ajeta, ketään ei ammuta. Se on niinku tosi nopeasti ohi siinä. Se heitti ne timantit menee, mutta sitten niinku huomasikin, että poliisi menikin ohi. Eli ne ei ollutkaan niiden perässä. Ja sitten ne palas hakemaan ne timanteita. Se siitä verisestä takaajosta, joo. Tää on Betamax-nauha. Se pudottaa arvoa, no puoleen ainakin. Että siinä mielessä ei voittoa tällä kertaa. Barium Film UF kannet, nämä on ilmeisesti originaalit kannet. Mä sain sen sieltä, jos muistatte, mä ostin niitä ison määrän laatikoita. Tää oli yhdessä niistä laatikoista. Mä en ole niin kuin varsinaisesti erikseen ostanut tätä. Mutta eipä tätä kyllä väijytystä ole tullut kauheasti vastaan. Että voisi sanoa, että tää on kyllä harvinainen. Mutta tietysti Betamax-kasetti, kun se on, niin se vähän kyllä niin kuin laskee sitä intoa aivan varmasti. Mutta esimerkiksi Huutonetissä en muista, että olisi nähnyt. Tämä arvo, mä kyselin vähän niin asiantuntijoilta, niin mulla heitettiin semmoinen 15-50 euroa hintahaarukka tälle arvoa. Tämä on tietysti eri asia, että niin kun, löydätkö sä ostajan sille, että nämä hinta-arviot on aina tosi subjektiista. Voi olla henkilö, joka on etsinyt tätä 5 vuotta, se niin kun, maksaa helposti 50, ehkä enemmänkin. Mutta niin kun, useimmat ihmiset tätä ei tunne, ja tämä niin kun, ei näytä kovin ehkä mielenkiintoista, että siinä mielessä niin ei sitä voisi olla vaikea myydä kyllä. Toi kansi on tosi niin kun, okei, mun mielestä se on tavallaan aika siisti, kun se on tommonen yksi iso valokuva, mutta niin kuin varmaan useimmat ihmiset ei kyllä ehkä välttämättä ole mun kanssa samaa mieltä. Hei, pistäkää kommentti, jos teidän silmää tämmönen kansi miellyttää. On se niin kuin tavallaan, se on niin kuin tommosessa rujossa yksinkertaisuudessa, mun mielestä aika ihan hieno kyllä joo. No, tää on Unitet-filmin levittämä, eli jännitystä ja viihdettä parhaimmillaan. Tää on näköjään ollut, tää on pitänyt paikkaansa Helsingissä, Palkkatilan katu 7. Asuuko joku lähellä semmoista? Unitet-filmi on sinänsä aika yleinen, niitä joka paikassa näkee niiden filmejä, että ne on ollut silloin 80-luvun puolivälissä aika isokin levittäjä kyllä, ja ne on ottanut varmaan isoja painoksia näistä leffoista, mutta kyllä siinä on, Unitet-filmillä on monta hienoa julkaisua kyllä, mitkä on jossain määrin arvokkaita, esimerkiksi se Kauhujen linna Jorge Kraulta,
sanokohan mä sen nimen oikein. Ja sitten on tota, no, niin, painajainen huumeleiltä, Ruggero Deodato, Warning varoitus löytyy, monta spagettivesterniä löytyy. Eli kaikkea hyvää löytyy, kuten tuosta kuvasta voi nähdä sitten jo. Mitenkäs tää uppoo siihen sekaan? No oikeastaan ihan hyvin väijytys tässä kyljessä on kyllä ihan passelin näköinen. Eli mä antaisin levittäjästä ja tota harvinaisuudesta mä antaisin kyllä thumbs up tässä kohtaa. Tota, tää oli täysin virheettömässä kunnossa. Tota, kyllä sen tästäkin näkee. Siis saattaa hyvin olla joku varastokappale, että siis tää näyttää, että tää ei oo kauheasti kyllä niinku, tässä on kaikki liimaukset kohdillaan tässä kasetissa kyllä niinku kauttaaltaan, että ja sit se kunto oli sitä luokkaa, että siis saattaa hyvinkin olla, että sitä ei oo niinku oikeesti vuokra käytössä ollut, että se on vaan ollut varastossa maatumassa, ja mä oon melko varma, että tää oranssi Barium Film United Film kansi tässä on tota niin alkuperäinen kansityyppi, mikä tähän filminkin kuuluu. Tietysti jos joku on eri mieltä, niin saa pistää aina kommenttia oikasta. Minä olen tunnettu notorious paskan puhuja kyllä. Joo. Elikkä kunnosta myös thumbs up. If the cops had trimmed up the whole story, because I wouldn't tell them where you had gone. Puhutaanpa sitten itse leffasta, että onko tää niinku merkittävä elokuva? No epäilemättä siis tää on niinku tosi varhainen näistä krimifilmeistä. Täällä on elokuvahistorinen merkitys kyllä on. Tota, mutta tää ei ehkä välttämättä niinku, siis nää tekijät ei sano mulle paljon mitään. Robert Hoffman, no se on tuttu nimi, Lisa Gaston, no tuttu nimi, Gian Maria Volonté, niin kuin sanoin, se on tuttu nimi. Mutta esimerkiksi tää ohjaaja, niin ei oo mun mielestä tuttu nimi. Joten niinku, vaikkakin tällä on semmonen tietyissä piirissä kova maine niin kuin elokuvahistoriallisen merkityksessä, niin mulle tää genre ei ole sillä välttämättä niin kuin älyttömän niin kuin sydäntä lähellä. Siinä on helmeensä esimerkiksi komissario Bellie, missä näyttelee Franco Nero, näyttelee tätä pääosaa. Se on harvinainen hyvä filmi, varmasti joku kerta mä esittelen sitäkin tarkemmin. Ja sitten tota, no, niin Umberto Lenzin se Almost Human, se oli tosi hyvä. Ja kaikkea muutakin löytyy kyllä, mutta niin kuin siitä huolimatta niin se on semmoinen vähän niin kuin tosi acquired taste. Niche-genre kyllä, ja tota, tosiaan niin sen puolesta, genren puolesta, niin thumbs down ei ole väliä. Onko Wake Up and Kill mielestäni hyvä elokuva? No lyhyesti sanottuna ei mun mielestä ole. Tää ei viihdyttänyt mua. Tää vaati multa oikeesti niinku 4 eri katselukertaa. Eli kyseessä on auttamattomasti todella vanhanaikainen filmi. Tässä taisi olla Ennio Morricone musiikki, mutta niinku ei mitään mielenpainuvaa. Täällä on visuaalisesti mitenkään erityisen hieno. Ja tietenkään tää tämmönen Betamax-kuva ei todellakaan niinku oo mikään nykystandardeiden mukaista silmäkarkkia. Ja mun oli oikeasti vaikea välillä niinku erottaa, että hei, onks tää nyt tän Lisa Gastonin esittämän Yvonneen, onks tää se entinen boyfriendi vai onks tää sitten tää Luciano? Mun oli välillä vaikea saada selvää, että kumpi niistä äijistä se oli. No ehkä mulla on päässä ja silmissä vikaa, mutta niinku anyways. Joo, ja siis niin kuin, ei ollut mitään hienoja kameraajoja tai mitään hienoja isoja kraanasotoksia tai mitenkään, ei mitenkään mielenkiintoisesti leikattu. Siis tosi, kaikki oli tosi keskinkertaista, tosi niin kuin, meh on hyvä sana kuvaamaan tätä. Ja tää filmi, vittu, tää kesti 2 tuntia. Ja mä voin sanoa, että siis se oli varmasti 1,5 tuntia helposti heittämällä liikaa. Ainoa mikä tässä oli mielenkiintoista, oli ihan niinku viimeiset 10 sekuntia. Se jäi mukavasti, niinku, se oli mukava tämmönen film noir tämmönen. Jätti aika avoimeksi sen lopun, mutta siis tommosta olisi tarvinnut olla lisää, jotta tää olisi ansainnut meikäläisen tota noin niin jakamattoman mielenkiinnon, mutta nyt se oikeesti mulla kesti 4, mä joudun 4 eri kertaa niin kun katsoon tätä, koska tää oli niin pitkä koitos, mutta pirulauta sentään, mä en kelannut vaan, kestin sen kuin mies, eli semmonen oli väijytys, ja sitten tietysti, no, tuomien aika, elikkä levittäjästä oli thumbs up, ulkoasusta oli thumbs up, kunto oli thumbs up, ekstroja ei ollut.
Leffan merkittävyys, no semi thumbs up, tää on justiin sen krimielokuvan klassikko kyllä, mutta sitten ehdottomasti niin kun, no, tekijöistä thumbs down, ei mulle rakkaita, ja oma henkilökohtainen niin kun preferenssi thumbs down, italokrimo ei ole välttämättä mulle se suosikki juttu, ja sitten niin kun, leffan laatu, thumbs down. Ei pysty katsomaan. Mä en voisi mitenkään kuvitella, että mä niin katsoisin tätä niin kuin koskaan enää uudestaan kyllä. Meneekö tämä takaisin hyllyyn vai meneekö se pyllyyn? Tämä elokuva menee pyllyyn. Valitettavasti. Huolimatta siitä tää on harvinainen ja ihan hieno kasetti, mutta niin kuin elokuvana semmonen, mitä mä en jaksa kerellä enkä aio katsoa, joten pyllyyn you go! Wins. Siinä oli ensimmäinen jakso hyllyyn vai pyllyyn. Tosiaan laitakaa mulle kommenttia, mitä te tykkäsitte, herättikö tää jotain ajatuksia. Pistäkää peukku ylös, jos tää on teidän mielestä hyllykamaa. Älkää pistäkö peukku alas, jos se on pyllykamaa, vaan kirjoittakaa mulle mieluummin kommentti. Ja mä haluaisin ehdottomasti kuulla, onks teidän hyllyssä niin kun hyllykamaa vai pyllykamaa. Saatteko tästä niin kun ideoita, että voisitte itekin katsoa näitä sillä silmällä sitten, että niin kun meneekö tää hyllyyn vai pyllyyn. Niin kun pistäkää mulle ehdottomasti kommenttia. Ja todellakin, jos et ole vielä tilannut, niin tilaahan kanava. Ja jos olet oikein tosi kova naama, niin tämän kanavan voi myös liittyä jäseneksi sitten, että paina sieltä liity-nappia ja saat nämä liittymisehdot siihen sitten, jos oikein haluat osoittaa tukeasi meikäläiselle ja näihin videospace-juttuihin kyllä. Todella paljon kiitoksia sinulle, rakas katsoja, kun jaksoit katsoa tämän loppuun asti. Ja nyt lauantaina sitten, niin Rauli tulee mun live-vieraaksi, me puhutaan Clint Eastwoodin filmestä, eli tulehan ruudun ääreen lauantaina kello 18 reikä, ja se on lauantai 30. päivä 5. sitten. Ja sitten ensi viikon ohjelmistossa mä voin sen verran sanoa, että mulle tuli Star Wars 4K:ta. Eli nyt lähdetään niin kuin pölyisistä kaseteista suoraan high-end juttuihin sitten. Mä aion käydä nämä kaikki läpi sillä silmällä, että mä kattelen ne ja kerron siitä kuvalla. Enemmän niin kuin huomioon sitten tähän teknisiin seikkoihin siinä ja sitten tietysti puhutaan myös itse elokuvista. Joten pysy siis kanavalla ja seuraavaan kertaan sitten moro!